Ja tervetuloa hyvä yleisö Kemian laitokselle. Tänään tarkoituksena on juhlistaa professori Markku Räsästä. Tavan mukaan eläkkeelle jäätyä professori pitää jäähyväisluentonsa, joka on nyt tänään ohjelmassa. Mä olisin halunnut sanoa tässä tilaisuuden aluksi jotain, mainita jotain highlightteja Markku Räsäsen elämästä ja tieteellisestä urasta. Mutta esitys jää hiukan lyhyen, koska Markku oli sillä kannalla, että ei tässä nyt CV:tä tarvita. Ja mä oon sitten haastatellut Markkua tuolla kuppilassa. Mä sain näin paljon informaatiota. Mä aloitan sillä informaatiolla. Se on tässä. Joku jo sanoi, että nämä vuosiluvut kyllä on väärin, mutta se ei oikeastaan haittaa, koska asiahan nyt tulee selväksi. Markku on aloittanut opiskelussa Helsingin yliopistossa vuonna 1969, hän arveli, ja tullut professoriksi noin vuonna 1991. Ja mikä tietysti tärkeää, hän oli meidän laitoksen johtaja 10 vuotta, 2005-2015, joka on nämä vuodet, jolloin saatiin uusi yliopistolaki ja kaikki asiat muuttu. Markku oli laitosjohtajana varsin kiireinen ihminen, erityisesti nämä viimeiset 5 vuotta. Kun yrittää nyt sitten saada jotain selville Markun menneisyydestä, on yksi hyvä tietolähde olemassa, jota mä voin suositella kaikille. Tähän löytyy meidän kirjastosta J. Fyskem A:ssa. Viime vuonna julkaistiin numero 11, joka on tämmöinen Markku Räsänen Festschrift asiassa lehti. Ja kun mä katselin sitä, mä yritin poimia sieltä sitten jotain tiedonjyviä. Ja toi referenssi kannattaa tietysti ottaa muistiin, niin voitte itse lukea paremmin siitä. Siinä todellakin kerrotaan, että Markku on tästä yliopistosta valmistunut ja ollut täällä aina siitä lähtien, paitsi tehnyt sitten matkoja USA:han, Japaniin ja Saksaan. Markku aloitti professori Juhani Murron oppilaana, joka professori Murto aivan vastikään kuoli. Markku sitten väiteltyään ymmärtääkseni lähti postdociksi Bell Laboratoriin. Siinä lukee professori Vladimirin luo. Enpäs huomannut tästä sukunimeä, mutta se sukunimi tulee seuraavassa slaidissa kyllä. Tämä professori Vladimir itse muistelee mielellään Markkua, kertoo jopa siitä, kuinka Markku tuli sinne uudella Volvolla, jonka hän kuljetti Ruotsista New Jerseyin ja sieltä takaisin Suomeen, koska sillä tapaa suomalaiset säästi isoja rahoja. Sitten tuntuu, että mäkin muistan Markun hienon Volvon. Mutta sitten siinä kyllä aika paljon tämä professori Vladimir sit käsittelee tämmöisiä tonnikala voileipiä. Seuraava, jos mä luin tarpeeksi huolellisesti, niin ehkä seuraava tärkeä vaihe oli tämän postdoc-jakson ja Helsingissä työskentelyn jälkeen taas niin tutustuminen professori Rui Faustoon Coimbrassa, joka kyllä aika mystisesti muistelee. Mä luulen, että Markku ei ole kertonut ihan kaikkea taustasta. Jos huomaatte, mitä tuohon sinisellä kirjoitettu. Tämä Rui sanoo, että hänen tieteellinen uransa suuresti määräsi kirje, jonka hän sai in a blue envelope that stamps from the former Soviet Union. Ehkä professori Räsänen osaa kertoa näistä yhteyksistä jotain. Kuten huomaatte, myös Rui muistaa Markun lämmöllä hyvänä ystävänä. Enchanting and charismatic personality. And also a lover of good food and good wine.
Todennäköisesti, kuten tässä julkaisussakin tulee useassa yhteydessä esiin, Markku saavutti huomattavaa kuuluisuutta töillä, jotka liittyy jalokaasujen hydrideihin, joista ensimmäiset työt julkaistiin 1995 Mika Petterssonin ja Jan Lundellin kanssa. Ja tässä nyt nähdään, että tämä professori, jonka sukunimi äsken unohtui, oli Vladimir Bondi-Bey, ja joka sitten siirtyi Müncheniin tekniseen yliopistoon, jossa Markku myös vieraili. Ja siellä tehtiin keksintöjä, kuten tuossa mainitut ksenonin yhdisteet. Seuraava iso asia todennäköisesti oli tämä HARF ja sen tunnistaminen vuonna 2000, joka on kemistien parissa laajasti tunnettu. Seuraava tärkeä henkilö, joka tulee Markun tarinaan katsoessa, tulee vastaan, on professori Benny Gerber, joka itse muistaa tutustuneensa Markkuun jo vuonna 1992, jolloin hänet kutsuttiin tänne luennoimaan molekyylidynaamisista simulaatioista. Myöhemmin hän Gerber oli täällä 4 vuotta Finland Distinguished Professorina. Ja mä lopetan tämän tässä, mitä mä pystyin siitä tästä kirjoituksesta Tribute to Markku löytämään. Tämän jälkeen tässä julkaisussa on Markun oma autobiografia, joka on nyt suunnilleen yhtä informatiivinen kuin tämä, mikä mulla oli aloittaessa. Hän kertoo syntyneensä 1949 Kuopiossa, a nice city in the middle of Finland, surrounded by forests and lakes. Ja 6-vuotiaana muutti Savonlinnaan. Ja Markku toteaa, että hän on suuresti nauttinut työstä, tutkimuksista, spektroskopioiden ja fotokemian tutkimuksista, jännittävien yhdisteiden löytämisestä ja hyvistä yhteistyöstä ja opiskelijoista. Kyllä, tänään tosiaankin onnitellaan Markkua. Ja ennen kuin me kuullaan tämä nyt mainostettu Markun jäähyväisluento, meidän tiedekunnan varadekaani sanoo pari sanaa. Hyvä Markku, arvoisat läsnäolijat. Minulla on matemaattisen luonnontieteellisen tiedekunnan puolesta ilo ja kunnia esittää tiedekunnan kiitokset pitkästä ja ansiokkaasta toiminnastasi tiedekunnan hyväksi. Dekaanimme Jouko Väänänen lähettää terveisensä. Hänellä on lääkärin määräys olla puhumatta. Ja hän natitti minut nyt sitten tähän tehtävään, mutta ei lähettänyt sitä puheensa tekstiä, vaikka tämä peruutus tuli vasta tänä aamuna, joten minä joudun tässä vähän improvisoimaan, mutta tiedekunnan kanslia on minua vähän auttanut. Minulla on näitä faktoja sitten myöskin, ja huomaan, että me olemme hieman ristiriitaisia edellisen puhujan kanssa, mutta sehän kuuluu asiaan, koska tiedehän on itsensä korjaavaa toimintaa. No niin kuin todettiin, niin sä olet, Markku, tehnyt koko opiskelu- ja työurasi tässä yliopistossa. Ei niin harvinaista tyyppiä oleva professori meidän yliopistossa ja tiedekunnassa, että ei ole oikeastaan muualle pystynyt sijoittumaan kuin tähän samaan yliopistoon koko urakseen. Tutkimusapulaisena olet aloittanut minun kuiskaajani tietojen mukaan 1974. Ja sitten asianmukaisten välivaiheiden jälkeen, niin
kun olet saanut nimityksen tähän professuuriin, josta sitten jäät eläkkeelle, niin aprillipäivänä 1992. Ja siitä kun laskemme, niin tulee kai niin kuin 24 vuotta. Että kohtalaisen pitkä ura on. No niin, proffan kuuluu opettaa ja tutkia ja ennen kaikkea hallinnoida, niin kuin ollaan opittu. Opettajana minusta tuntuu, että sä olet sellainen persona, että opettaminen ei ole välttämättä ollut ihan vastenmielistä ja se on saattanut olla aika hyvääkin. Ja opiskelijat on tämän huomanneet, sä olet saanut kemian laitoksen opiskelijoiden valitsemana laitoksen hyvän opettajan tunnustuspalkinnon 90-luvulla 97, sanoo tämä mun lähde. No sitten tietysti tutkimus, tärkeä asia. Ollaan kemian laitoksessa. Mä muistan, kun tämä otettiin käyttöön parikymmentä vuotta sitten rehtori Ihamuotilan hallintokaudella. Ihamuotila oli avaamassa laitosta ja kertoi, että kemia on suurin tiede. En tiedä, pitääkö enää paikkansa, mutta varmaan semmoinen indikaattori löytyy, että kemia on suurin. Sä olet, siitä varmaan nyt kuullaan sitten kohta tarkemmin, enkä lähde nyt arvailemaan näitä aloja, mutta kuitenkin olet tunnustuksena muun muassa saanut Humboldt-tutkimuspalkinnon tieteellisistä ansioista. Ja kaiketi eräs keskeinen tärkeä tulos on ollut sen osoittaminen, että se argon ei olekaan ihan niin jalo, ainakin jos ollaan tarpeeksi kylmässä lämpötilassa. Tämä on julkaistu Natureissa, tämä tulos peräti. Mä otin sen esille, se on tässä. Tämä on submittattu, oliko se nyt 6. päivä huhtikuuta 16 vuotta sitten. Ja mennyt sukkana sisään, koska hyväksytti ihan muutaman viikon kuluttua. Niin sitä tapahtuu joskus. Okei, mutta sitten tämä laitoksen johtaminen, kemialaitoksen esimiehenä toimiminen. No minun tietolähde sanoi, että se olisi alkanut vuonna 2003. Ja silloin siitä tulee vähän enemmänkin kuin 10 vuotta, mutta siis runsaasti joka tapauksessa. Sullahan on ollut johdettavana tietenkin maan paras kemian laitos. En tiedä, oliko se ennen sitä, kun aloitit, mutta nyt se ainakin on sellainen. Mulla on yksi numero täällä. Silloin 2004 täältä tuli 8 tohtorin väitöskirjaa ja viime vuonna tuli 23. Tässä on niin kuin kolmenkertainen kehitys nyt tapahtunut. Sitten tällä indikaattorilla on sitten muita indikaattoreita kyllä, jotka ei mene ihan sillä tavalla. No niin, ulkopuolelta arvioituna tämä kemistien johtaminen ei varmaan nyt ole ollut, tai se on niin kuin nykyään sanotaan, niin se on ehkä ollut haasteellinen tehtävä joskus. Tämähän on eräänlainen niin kuin imperiumien saaristo, tämä kemian laitos. Meillä ulkopuolella on siis tämä käsitys, mutta sä voit ehkä tuossa luennossa sitten kertoa, että onko se, pitääkö se paikkansa. Johtajaksi ryhtyminen on tietysti, jos on tieteellistä uraa kiinnostunut tekemään, niin se on kyllä henkilökohtainen uhraus sitten, että ryhtyy näitä yhteisiä asioita hoitamaan, välttämätöntä ja tärkeää työtä. Varmaan myöskin sitten siitä saa jotakin, ainakin tiedekunta on saanut, toivottavasti itsekin. Tiedekunta haluaa kiittää tästä palveluksesta. Olet ollut myös tiedekunnan johtoryhmän jäsenenä tässä roolissa ja ainakin minun havaintojen mukaan olet erinomaisen rakentavasti asennoitunut siellä ja kemian etua katsonut niin kuin tehtävään kuuluu. Näillä sanoilla kiitos. Onpa kiva nähdä tämmöinen joukko
tässä salissa. Harvoin täällä on näin paljon ollut väkeä. Ja mä haluaisin kiittää Esko Ukkosta noista kauniista sanoista, samoin Heikki Tenhoa näistä faktoista, joissa on pientä kuiskaajan tuomaa parin vuoden epätarkkuutta, mutta sehän kuuluu luonnontieteisiin tämmöinen epätarkkuusperiaate, ja noudatetaan sitä myös tässä. Ja mä en millään tavalla halua puuttua yliopiston hallintoon nyt. Se on teidän asianne. Ja se, mitä mä haluan puhua nyt, on joitakin asioita, jotka liittyy mun omiin harrastuksiin, tieteellisiin harrastuksiin. Ja mä laitan kiertämään tämän lehen, että voitte katsoa siinä. Mä arvostan tätä hirveän paljon, niin kaiken, koska mun hyvät ystävät on toimittaneet tuommoisen korkeatasoisen lehen. Ja siinä on niin kuin mun tieteen ala, niin on päässyt hirveän hyvin esille. Ja jos mä oon voinut sitä edistää jollain tavalla, niin se on vaan iloinen asia. Mä otan esille nyt muutamia seikkoja, jotka on kaikkein lähimpänä ollut sydäntäni tässä matkan varrella. Kylmää kemiaa. Kylmä tarkoittaa, tai otetaan ensin tämmöinen lähtökohta, joka on tärkeää ilmoittaa myös, kertoa myös tiedekunnan jäsenille. Ja tämmöinen mulla on vuosien mittaan kiteytynyt, että yhtään ihmiskunnan suurista haasteista, joita on vaikka puhdas vesi, energia, terveys ja ravinto, niin niitä ei vain voi ratkaista ilman syvällisiä kemian tietoja. Ja täällä on kemialaitoksen väkeä, jotka kultivoi tätä tiedon määrää, kasvattaa sitä ja kouluttaa hyviä tulevia kemistejä. Ja niinhän meidän pitää tehdäkin. No, sitten ihan tämmöisiä triviaaleja seikkoja. Nythän kemiassa työskennellä, kaikki materiaali on kemiallisista yhdisteistä lähtöisin. Mutta me puhutaan silloin, kun me puhutaan materiaaleista, vaikka tämmöistä pöydästä, me puhutaan ihan hillittömistä hiukkasmääristä. Yksi mooli, esimerkiksi vettä, painaa 18 grammaa. Ja siinä on 6 kertaa 10^23 hiukkasta. Ja semmoinen lukumäärä, että jos rupeatte laskemaan noita, niin elinikä ei riitä. Nyt kemistien tehtävänähän on jollain tavalla saada tietoa näistä yksittäisistä rakennepalikoista. Ja millä tavalla me voidaan saada? Meidän täytyy keksiä jotain konstia. Näitä pieniä otuksia on hirveän vaikea nähdä. Ne on niin pieniä, me ei nähdä niitä. Meillä täytyy olla joku menetelmä, jolla joko vangita ne tai pakottaa ne kertomaan, mitä ne haluaa tehdä. No, kemialliset sidospituudet on tyypillisesti satoja pikometrejä. Se monelle kertoo jonkun, että se on tommonen matka. Ja nyt nykyään puhutaan seksikkäästä nanoteknologiasta, niin siinä tyypillisesti on 5 tuommoista 200 pikometrin pituista sidosta, eli silloin päästään yhteen nanometriin. Ja semmoisilla pienillä objekteilla on tuollaisia kvanttimekaanisia ominaisuuksia, joita ihminen voi hyödyntää sitten hyvin älykkäästi, ja niitä hyödynnyksiä tapahtuu myös täällä laitoksessa. No, niitä ilmiöitä, jotka tapahtuu noiden 10^23 hiukkasen kesken, niin niitä on vaikea seurata. Ja niiden välillä tapahtuu hirveän nopeita muutoksia, kemiallisia reaktioita,
Ja niiden reaktioiden mittaus aikaerotteisesti on aika vaikeita. Se vaatii hyvin, hyvin erikoisia systeemejä. Mutta on olemassa edeltäjäni Juhani Murto toi Suomeen tämmöisen konsepti kuin matriisi-isolaatio, jossa alentaa lämpötilaa. Silloin kun me alennetaan lämpötilaa, niin me alennetaan lämpötilaa aina muutamaan kelviniin. Muutamaan kelviniin, ja tuo lämpötilan alentaminen on ihan rutiinioperaatio. Silloin vapaissa lämpötiloissa tämmöinen lämpöliike, kaikkia leventävä lämpöliike häviää, ja me pystytään näkemään esimerkiksi molekyylien erilaisia rakenteita, pystytään jäädyttämään ne, pystytään tutkimaan heikkoja vuorovaikutuksia, ja kaikkea jännää, todella, todella jännää, semmoista, jota normaali kuvassa ei pysty katsomaan. Tämmöisissä kylmennetyissä näytteissä voidaan tutkia uusia molekyylejä. Molekyylejä on ihan hirveä määrä. Jos te ajattelette kemistien Lego-palikoita, ne on tässä jaksollisen järjestelmän palikat, ja kaikki nuo reagoi keskenään, ja meillä on niin kuin mahdollisuuksia ihan hirveän korkeisiin potensseihin saakka tehdä erilaisia yhdisteitä ja tutkia niiden ominaisuuksia. Uusia molekyylejä on siis, me tunnetaan vasta hyvin pieni määrä molekyyleistä, mitä tuosta palikkamäärästä voidaan tehdä. Astrokemiallisia molekyylejä voidaan tuolla kylmässä havaita. Ja niin edespäin. Voidaan tehdä jännää spektroskopia. No tämä menetelmä kylmissä olosuhteissa, molekyylien tutkiminen, perustuu siihen, että otetaan jotain niin sanottua reagoimatonta ainetta. Reagoimattomia aineita, niin kuin koulussa tiedätte, on täällä helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. Kaikkihan tietää, että ne on reagoimattomia, näin on kirjoitettu. Ja se ei muuten pidä paikkaansa sitten, niin kuin tulee selväksi. Ja jäädytetään tämmöinen aine, tehdään siitä tuommoinen kiinteä matriisi ja pannaan sinne välitiloihin tai mihin tiloihin tahansa. Sitten tutkittavia molekyylejä, ja sen jälkeen meillä on aikaa tehdä mittauksia, aikaa mielimäärin tehdä mittauksia. Tuossa on esimerkiksi xenomatriisissa suolavetyhappomolekyyli. Ja tällaisen hyvin yksinkertaisen systeemin kanssa mä oon tehnyt vaikka kuinka monta kymmentä tuntia töitä. No, ups. No niin, tässä on vielä tuo jaksollinen järjestelmä, ja todellakin näiden matriisien kiinteiden tilojen kautta, kiinteiden inerttien tilojen kautta, niin mun työni keskittyy pitkälti tuonne. Sinne noihin kiinteisiin matriiseihin niin on sitten tungettu erilaisia molekyylejä, ja sitten niiden molekyylien kanssa voi leikkiä. Mä kerron joitakin tapauksia. Ja nämä alkuaineet on tyytyväisiä johtuen siitä, että niiden elektronin rakenne on, siellä on täydellinen kuori, ja niiden ei pitäisi niinku reagoida mitenkään. Tai aina kannattaa kyseenalaistaa asioita. Nyt lyhyesti ihan tuommoinen kertaus vaan jalokaasuista. Argonin nimi on laiska. Sen uloen elektrirakenne on S2P6, niin kuin pitää. Ja se mikä on jännää on että kaverit yli 100 vuotta sitten hirveän yksinkertaisilla kokeilla, tämmöisillä painekokeilla, pystyvät osoittamaan, että tämmöinen uusi alkuaine on olemassa.
No, Argoniahan on pilvassa hyvin paljon. Sitä on typen ja hapen jälkeen eniten siis ilmassa. Sitä on koko maapallon ilmakehässä ihan hurjia määriä. Sitten krypton on semmoinen, jota on vähän vähemmän, tai aika paljonkin vähemmän. Sitä on ilmassa noin 1 000 000 osa. Ja Franz ja Travers eristivät kryptonin nestemäisestä ilmasta. Ja sitä käytetään lampuissa ja kaasulasereissa, mutta ei mitenkään niin kuin kovin raflaavasti. Sitten kun mennään raskaampiin jalokaasuihin, tuonne xenoniin. Ja sitten maailma muuttuu ihan toisenlaiseksi. Kryptoni on, sen nimi on outo, niin sitä on 1/20 000 000 osa ilmassa. Ja kryptonissa on semmoinen ominaisuus, että sillä on käyttöä lampuissa. Luulisi, että krypton on tärkeä autojen valoissa nykyään. Krypton lasereita on olemassa. Sitten on jonimoottoreita. Jonimoottoreissa krypton on tärkeä. Krypton on paras ajoaine, polttoaine noissa rakettien ohjausmoottoreissa. Se on monelle aika vieras asia, mutta näin on. Voitte katsoa, mitä jonimoottorit on syöneet ja millä tavalla ne toimii. Mutta ne mahdollistaa, krypton mahdollistaa sen, että voidaan tehdä pitkiä avaruusmatkoja tulevaisuudessa. Sitten yksi seikka, joka on oikein lähellä minua, on se, minkä takia krypton hengitettynä alveolien kautta menee verenkiertoon siten, että se aiheuttaa anestesiaa. Ja se aiheuttaa monia muitakin yllättäviä biologisia vaikutuksia. Siis voitte kuvitella, että meillä on pallomainen polaroituva atomi, joka liukenee verenkiertoon. Ja kuinka ollakaan tulee semmoinen tila ihmiselle, että se nukkuu, voidaan terottaa veitset ja tehdä operaatiot. Ja myös kryptonin ominaisuuksiin liittyy se, että krypton suojaa tämmöisiä traumaattisia molekyylejä tai traumaattisia soluja ihan ihmisellä tavalla. Mä juttelen niistä vielä vähän myöhemmin. No nyt sitten näiden kylmien olosuhteiden sovellutuksista, niin mulla on kaksi päälinjaa. On molekyylien konformaatiot, siis matalissa lämpötiloissaan voidaan jäädyttää semmoisia rakenteita, jotka normaaliolosuhteissa sekoittuu termisen agitaation takia ihan kaikkeen muuhun, että niitä ei pysty kunnolla katsomaan. Ja yksi asia, josta mä tein väitöskirjankin, on molekyylin konformeerit. Ja molekyylin konformeerien suhteen, niin kemistin paras kaveri ihan vääjäämättä on muurainsappo. Muurainsappo on semmoinen, jota on paljon, se on vaaraton. Ja sillä sen sillä on kaksi konformeeria. On tämmöinen alimman energian muoto, transmuoto. Ja sitten kun kierretään tätä OH-ryhmää 180 astetta, niin päästään tähän kismuotoon. Ja tuon kierron aikana energia vaan muuttuu. No niin, tämän konformeeritutkimuksen tavoitteena on siis saada yksityiskohtaisia tietoja molekyylien rakenteista. Niin kuin mainitsin tuossa, niin voidaan mahdollisesti ohjata kemiallisia reaktioita.
lupasin, että meillä on yksi esimerkki, ja se on murainshappo, transmuoto reagoi perustilaisen happiatomin kanssa muodostaen peroksi murainshappoa, mutta kismuoto ei reagoi ollenkaan. Ja tämä on niin kuin selvin esimerkki siitä, että tuo rakenne vaikuttaa ihan ratkaisevasti kemialliseen reaktioon. Sitten tämä tietenkin liittyy tämmöinen molekyylien konformeerien tutkiminen tuohon biomolekyylien toiminnan ymmärtämiseen. Siellä me tiedetään, että on biomolekyyliä, jossa vain yksi konformaatio, kokonaisrakenne toimii. Kaikki muut miljoona erilaista rakennetta, ne ei toimi ollenkaan. No nyt mennään sitten kylmän kemian sovellutuksiin numero 2. Ja nyt koska näillä jalokansuilla on täysi kuori, niin onko mahdollista, että tyytyväisiin jalokansuatomeihin liittyy kemiaa? Tähän ensimmäiset indikaatiot tuli vuonna 1990, jolloin nähtiin, että erityisesti xenon reagoi protonin kanssa. Sillä tavalla tulee varattuja jalokaasumolekyylejä. Mutta ne varatut molekyylit, ne on aika triviaaleja. Mutta onko neutraaleja molekyylejä? Ja niitä on. Se antoi meille semmoisen luottamuksen tulevaisuuteen, ja me luotettiin siihen 5 vuotta. Ja 5 vuoden päästä sitten ruvettiin löytämään ensimmäisiä jalokaasumolekyyliä. Tällainen yksinkertainen koe. Jos me otetaan kiinteä xenon ja laitetaan sinne jodivetymolekyyli, ja jodivetymolekyyli voidaan valolla hajottaa. Silloin meillä on kiinteä xenon matriisi, jossa on jodiatomeja. Ne on isoja, ne istuu paikallaan. Siellä on sitten vetyatomeja, jotka jäähtyy ja pysähtyy jonnekin. Tavattoman yksinkertainen koe. No mitä sitten tapahtuu, jos me tämän ensimmäisen pläjäyksen jälkeen niin mobilisoidaan nuo vetyatomit? Mulla ei ollut tarkoitus näyttää yhtään spektrikuvaa, mutta mä näytän yhden. Ja sen vetyatomien liikuttamisen jälkeen niin spektriin nousee tuommoinen aivan järjettömän suuri, tuon tuhansia kertoja suurempi kuin normaalien molekyylien spektripiikit. Ja osoittautuu, että tässä on kyseessä niin molekyyli H-xenon I. Tämmöinen lineaarinen molekyyli, jossa vety silloin kun se on xenon matriisiin saatettu, niin kun se lähestyy. Kun se lähestyy sitä jodiatomia, joka istuu xenon ympäristössä. Vetyatomi lähestyy täältä, se hiippailee oman tahtiinsa. Se yrittää tietenkin löytää sen jodiatomin, että se muodostaisi sitä alkuperäistä molekyyliä jodivetyä. Mutta se näkee sen jodiatomin aina xenonin takana. Ja kuinka ollakaan, kemia on sellainen, että siellä muodostuu lineaarinen H-xenon I-molekyyli. Tällainen molekyylin muodostuminen on hirveän tehokasta. Yli noin 50% niistä vetyatomeista, jota on tuosta HI:stä tuotettu sinne ympäristöön, reagoi siten, että ne muodostaa H-xenon I-molekyyliä. Kun ymmärrettiin tämä, että näinhän tässä tapahtuu, että näin fysikokemistille tämmöinen reaktio on riittävän yksinkertainen ja helppo, ja noissa olosuhteissa helppo katsoa, niin sitten me ruvettiin jatkamaan niitä ja selvitettiin noiden olemassaolon syitä. Ne molekyylit, tämmöiset jalokaasuhydridit, ne on tämän näköisiä. Niissä on HX,
tuo X on jalokaasu ja sitten tällä osalla on positiivinen varaus ja sitten on tuo toinen osa, jolla on negatiivinen varaus. Ja nuo kaksi osaa liittyy toisiinsa hyvin voimakkaan kulomisen vuorovaikutuksen kesken. Mutta tässä on hyvin helppo ihan kouluoppikirjojen mukaan osoittaa, että tämä H, vaikka H xenon plussa, niin sehän on voimakkaasti sidottu, se on kovalenttisesti sidottu. Se on iso elektroninen vahvasti sidotun HI-molekyylin kanssa, eikä tarvita sen enempää selityksiä. Näin tämmöisellä yksinkertaisella konseptilla niin kuka tahansa voi suunnitella omat jalokaasumolekyylinsä ja tuo kemiassa tämmöiset isoelektronisuuden säännöt, ne toimii yllättävän hyvin. No, tämä siis koko homma alkoi näistä xenon plussasta, tuommoista kationista. Siitä olisi paljon tarinoita, mutta sitten tultiin vuoteen 2000, jossa törmättiin harffiin. Siitä mun on pakko kertoa jotain. Ja sitten näitä jalokaasuhydridejä on tehty yli 30. Voitaisiin tehdä niitä vaikka 100, mutta mitä jujua siinä on, koska niihin ei liity sitten mitään uutta. Yksi, mikä on aika jännä, on se, että voidaan tehdä tämmöinen molekyyli. Tässä on otettu vesimolekyyli, HOH, vesimolekyyli, ja sinne voidaan tunkea kaksi xenoatomia. Sillä tavalla, että tämä veden normaali kulma, niin se aukeaa johtuen siitä, että nämä isot xenoatomit repulsoi toisiaan, ne työntää ja avaa tätä kemiallista kulmaa. Mutta siinä tapahtuu 20 asteen aukeneminen, mutta tämmöisiä kahden xenoatomin molekyylejä, niin niitä voi kuka tahansa tehdä. Yksi tyttö teki tämän. Ja haki väitöskirjapaikkaa Leidenin observatoriosta ja sai sen välittömästi, koska tuolla oli aika paljon uutuusarvoa tuolla molekyylillä. No, tuo energetiikka ei kiinnosta ketään, mutta se on joka tapauksessa niin näiden jalokaasumolekyylien pysyvyys kiinnostaa. Ja nämä on normaalisti meillä, me tehdään ne korkean vakuumissa, ne on pysyviä niin pitkään, kunnes se väliaine höyrystyy. Ja joitakin näistä jalokaasumolekyyleistä ulkomailla on tehty kaasufaasissa, mikä on aika hyvä, että ne on niin pysyviä myös kaasussa. Ne muodostuu kaasutilassa. Se on aikamoinen edistysaskel. Ja sitten laskijat on ennustanut, että tämmöisen orgaanisen xenon yhdisteen, jos on asetyleeni HCCH, johon on pantu yksi xenon atomi, niin tämän elinikä, jos niitä on paljon näitä molekyyliä toisaalta, että ne muodostaa niin kuin lusikoitavaa materiaalia, niin sen elinikä nollassa celsiusasteessa on 3 tuntia. Ja miinus 20 celsiusasteessa se on jo äärettömän pitkä. Eli vaikka nämä ennusteet, laskennalliset ennusteet olisi 50 astetta pielessä, niin siitä huolimatta tuo elinikä on uskomattoman pitkä. Ja tämä niin kuin ehdottaa sitä, että noita jalokaasumolekyyliä voitaisiin tehdä, niin ihan bulkkia materiaalia voitaisiin tehdä jalokaasumolekyyleistä ja syöttää vaikka xenon pillereitä ihmisille. No, tämä H-argon ähvä, niin se tuli meillä laskuissa ennusteena jo vuonna 1995.
Sitten me koottiin koneet ja tehtiin kokeita, epäonnistuttiin 2 kertaa. Mutta epäonnistumista analysoitiin sillä tavalla, että me osattiin viritellä tulokset tai kokeet oikein ja valitettavasti suljettiin laboratorio silloin, että kukaan, yksikään opiskelija ei tullut häiritsemään meitä. Me oltiin Leonidin kanssa siellä ja saatiin aikaan 21. joulukuuta 1999 ensimmäinen signaali, joka liittyy molekyyliin H-argon-ähvä. Ja sitten tehtiin muutamia täydentäviä kokeita ja voitiin osoittaa, että siellä on todellakin kemiallinen sidos vedyn ja argonin välillä ja argonin ja fluorin välillä. Ja siitä me sitten kirjoitettiin tämä Nature-paperi. Tätä kuvaa on kiva katsoa. Sitä voi katsoa ihan miten pitkään tahansa. Tämän näköinen se on. Mä voin jakaa tämän, jos se on. No, sitten joku kysyy aina, että mitä hemmetin hyötyä näistä muista jalokaasumolekyyleistä on. Ja siinähän on tietysti niin kemian tämmöisten perusrajojen avartaminen on yksi tärkeä, että siinä sitä pitäisi tuota tietysti tämän jaksollisen järjestelmän puitteissa, sitähän kaikki meistä tekee. Me ollaan onnistuttu nyt tuon omituisen ryhmän kanssa. Kemian monimuotoisuus on mukana. Sitten tähän niin liittyy tuo puuttuvan xenonin probleeman ratkaisu. Mä juttelen siitä muutaman sanan. Ja myös tämän xenonin lääketieteellisten omituisuuksien, ominaisuuksien selvitys. Ja tietysti niin julkisuusarvo on aika tärkeä myös niin kuin yliopiston rankingille ja mille tahansa. Kyllä se, jos on huono päivä ja sitten katsoo että minkälaista julkisuutta nämä on saanut, niin tuleekin hyvälle tuulelle. Tämän näköisiä. Silloin kun tuo harppi julkaistiin, niin silloin muun muassa Reuters teki siitä maailmanlaajuisen tiedotteen ja sitten puhelimet soi. Ja joka puolella maailmaa sitten on kirjoitettu siitä, että muun muassa New York Times kirjoitti, että argon is inert no more. Mutta ei sillä niinku mitään käytännön sovellutusta ole, mutta joka tapauksessa niin näitä on ihan kiva katsoa aina. Oli siellä vielä joku, joo. Tässä on tämmöisiä ihmiskunnan tieteellisiä milestoneja. Niin me ollaan Leonidin kanssa päässyt tähän näin, että vuonna 2000. Se mikä mua ihmetyttää, niin on Leonidin nimi on kirjoitettu ihan oikein, mutta mun suku ja etunimi, niin molemmat päin. Mutta kyllä henkilö on varmasti oikein. No niin, ja toiseksi tässä jaksollisessa järjestelmässä on 2 alkuainetta, jolle ei ole löydetty kemiallisia yhdisteitä, on helium ja neon. Ja heliumilla on kyllä tuommoinen harffia vastaava ennuste, H-helium-F. Se on molekyyli, joka on 8 elektronivolttia noitten tuon termodynaamisen minimin yläpuolella. Siellä on pieni kuoppa, mutta se pieni kuoppa tarkoittaa sitä, että sen elinikä on hirveän pieni. Sen molekyylin elinikä, laskennallinen elinikä, se on riippuen laskentamenetelmästä, niin siinä puhutaan 150 femtosekunnin tai 120 pikosekunnin eliniästä. Me ei ole ainakaan kovin kiinnostuneita käynnistämään mittauksia, että voitaisiin nähdä tuommoinen. Voi olla, että sitä ei ole olemassa ollenkaan. Mutta tuo H-helium-F
niin sen elinaika näiden ennusteiden mukaan 23 gigapaskalin paineessa heliumissa on jo millisekuntia yli 50 gigapaskalin paineessa elinaika on makroskooppinen. Eli tuo korkean paineen soveltaminen molekyylitutkimukseen, niin se avartaisi ja avaa ihan uusia teitä. No sitten orgaanisia jalokaasumolekyylejä on paljon. Tässä on ensimmäinen ennuste, asetyleeni, jossa on krypton mukana. Ja siinä samassa paperissa niin on ennustettu tämä siis H-xenon CCH, H-xenon CC, xenon H, kaksi xenonia asetyleenissä. Ja tuosta voidaan jatkaa vielä tämmöinen on laskennallisesti stabiili. H, xenon, CC, xenon, CC, xenon, xenon, H. Eli tuommoiset pitkät ketjut, niin ne stabiloituu uskomattomalla tavalla. Voidaanko joskus rakentaa joitakin polymeerisiä yhdisteitä? Nämä on semmoisia ketjuja, että niitä voidaan stäkätä vierekkään ja se aine pysyy ainakin hetken räjähtämättä. No, tässä on pieni taulukko siitä, minkälaisia jalokaasuhydridejä me ollaan tehty. Niitä on aika paljon ja valitettavasti tuolla argonin sarakkeessa on vain tuo yksi, mutta sillä ehkä se näkyy vielä paremmin sen takia, että siellä on vain yksi. Xenonin kemia on hirveän rikas, melkein mitä vaan voi tehdä. No nyt muutama sana siitä, että xenonia on vaan ilmakehässä, vaan 20% siitä, mitä sitä pitäisi olla. Ja tämä on ollut tämmöinen pitkäaikainen geokemiallinen mysteeri. Geokemistit on yrittäneet ratkaista sitä, että mihin hiivattiin se on. Onko se ei ole karannut minnekään avaruuteen, mutta se on jollain tavalla reagoinut maan kuoressa. Ja on tehty erilaisia kokeita. Esimerkiksi on väitetty, että xenon on maapallon rautaytimessä ja on 70 gigapaskalin paineessa yritetty saada xenon ja rauta reagoimaan. Tulos oli negatiivinen, mutta siitä huolimatta se julkaistiin Scienceissa. Se oli sen verran tärkeä ihmisille, että älkää kokeilko tätä, tämä ei toimi. Ja sitten on sellaisia, että xenonia voidaan paineella tuohon piihin. Siellä on pieniä rakosia, joissa se istuu. Meidän kokeiden mukaan, onko H-xenon OH tai H-xenon O-xenon H, sellaisia muotoja, jotka tuolla Mariaanien syvänteessä korkeassa paineessa voisi stabiloitua ja sillä tavalla vangita xenonin. Mutta mikään näistä ei ole oikein uskottava. Meillä on laskennallisia tuloksia siitä, että piin kanssa toi xenon voi tehdä tämän näköisiä ketjuja. Siellä tuossa on pi-atomi, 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 sitten on happiatomeja. Me voidaan syrjäyttää pi-atomi xenonilla ja siitä tulee molekyyli, joka on stabiili huoneen lämpötilassa. Nämä on ihan tuoreita tuloksia ja nyt kokeellinen verifikaatio puuttuu vielä toistaiseksi. No, tämä puuttuva xenonin probleema, niin siihen liittyy myös tämmöinen tieteiselokuva. Oli jännä löytää tämmöinen kallis elokuva Avatar, niin siinä selitetään ihan suoraan, missä se xenon on.
Siellä on tuota Pandora kuu ja siellä on tuota olosuhteet hyvin pitkälti samanlaista kuin maapallolla. Siellä on 5,5% ksenonia. Sinne se on vietty. Ja tuota, tässä elokuvassa annetaan semmoinen käyttäytymisopas. Survival Guide. Käyttäytymisopas, jossa todetaan, että tuota, jostain syystä se Pandoran ilmakehä on semmoinen, että tuota, on käytettävä tuommoisia kaasunhaamareita ja hengityssuojaimia. Muuten tuota, noutaja tulee hyvin nopeasti, 4 minuutissa. Mutta se, että me ei tiedetä, minkä takia xenon, tuommoiset pienet määrät xenonia vaikuttaa kuolettavasti, mutta ei ne tiedä myöskään tässä elokuvassa mitään. Mutta sitä mä en tiedä, kuka Nero on siellä elokuvan tekijöinä, että se on oivaltanut, että xenonhan on avain asemassa tämän elokuvan onnistumisen. No, tuota, nyt tämä suuri haaste, siis nyt tämä jalkausukemia on semmoista, että me saadaan vastauksia tiettyihin kysymyksiin, me asetetaan kysymyksiä, mutta me saadaan siinä samalla suurempi määrä kysymyksiä, uusia kysymyksiä. Se mun mielestä on niin kuin tieteessä oikea linja, että tuota, kysymysten määrä kasvaa. Me kaikkea ei ole vielä tehty. Sen takia nuoriso voisi houkutella, että tuota, avoimia tutkittavia kysymyksiä on paljon. Ja jos pitää silmät ja korvat auki, niin niitä kyllä riittää. Töitä riittää. Tuota, niin xenon anestesia on, sitä on tietysti käytetty Venäjällä aika paljon sen takia, että maakausta voidaan kohtuullisella hinnalla saada tuota xenonia. Ja sitä tutkitaan myös tuolla Turun PET-keskuksessa aika paljon. Mutta sen molekyylitason mekanismia ei ymmärretä vielä ollenkaan. Ja siinä mun mielestä on tavattoman suuri kala, joka pitäisi saada nostettua ylös. Koska jos me ymmärretään tuommoisen pallomaisen polaroituvan atomin anestesiavaikutukset, me ymmärretään silloin paljon näiden muiden nukutusaineiden, jotka on tuommoisia halogenoituja eettereitä, fluoraaneja ja muita, niin niiden vaikutusmekanismi hermostoon myös. Ja sillä tavalla ihmiskunta sais tuota pätkän uutta tietoa sovellettavaksi sitten ihmisenkin pelastukseen. Siis tässä on tärkein viesti se, että vaikutusten molekyylitason mekanismi toistaiseksi tuntematon. Sinne tarvitaan hyviä tekijöitä ja tuota, tässä on mun viimeinen slaidi, joka on tuosta lehdestä. Ja tämä nyt jollain tavalla kuvaa sitä, minkälaisessa tummassa ympäristössä mä oon liikkunut. Siellä on tämä kiinteä matriisi, jossa on tehty sitten erilaisia jalkaasumolekyylejä, neutraaleja molekyylejä. Sitten tuolla on tuo ihmisen paras kaveri, muurahaishappo. Siellä on yksinkertainen potentiaalikäyrä. Ja näiden parissa kyllä 25 vuotta, 30 vuotta enemmänkin menee ja jatkoa on näkyvissä. Ja tässä mä haluaisin vielä kiittää sitten kaikkia
yhteistyökumppaneita, suomalaisia ja kansainvälisiä. Tämä on, minusta on hirveän hyvä, että tämä on stimuloinut valtavan määrän kansainvälistä yhteistyötä. Ja tämä on hyvä esimerkki siitä, että laskennallinen ja kokeellinen tutkimus voi kulkea käsi kädessä ja tuottaa enemmän kuin 1+1. Laskennallinen ja kokeellinen tutkimus, kun laitetaan yhteen, niin niistä tulee ainakin 5. Ja tässä on, tuossa lehdessä on sitten yhteistyökumppanien nimet lueteltu, mutta keskeisimpiä toimijoita on dosentti Leonid Kryatsev täällä kemian laitoksella tällä hetkellä. Ja sitten on Mika Pettersson ja Jan Lundell, jotka tekivät täällä niin kuin uraauurtavaa työtä tuossa jalokaasumolekyylien keksimisessä. Ja he meritoituvat siinä määrin, että saivat tuolta Jyväskylästä Price-suurit. Ja kiitos teille tarkkaavaisuudesta. Mä näin, että ei kovinkaan moni nukkunut. Jos ei ole herännyt jotakin selittämättömiä kysymyksiä. Xenonin anestesian vaikutukseen molekyylimekanismiin minä en vastaa, mutta jos teillä on jotakin muita hyvin yksinkertaisia kysymyksiä, niin mä mielelläni vastaan. Oletko se raadonia ikinä miettinyt tutkia, vai onko se liian paha? Raadonia on mietitty kyllä, mutta raadonin elinikä on aika lyhyt. Meillä on työnimenä ollut semmoinen raadon poistaja. Me tiedetään, että raadon reagoi hirveän hyvin, mutta ne tuotteet on lyhytikäisiä ja niitä ei oikein voi kuljettaa sitten minnekään niin kuin jälkikäsittelyyn. Mutta on työnimi raadon poistaja, kemiallinen raadon poistaja. Kiitos Markku. Näyttää siltä, että enemmän kysymykset tulee sitten tuolla ulkopuolella. Meillä on siellä asianmukaisia virvokkeita tarjolla, mutta ennen kuin me mennään niiden pariin, niin haluaisin Minnan kanssa antaa tässä. Markku, työkaverilta muistiaisia. Tämä on tämmöinen vappu teemalla. Kiitos. Ja sitten ei tässä vielä kaikki. Nyt kun sä vappuna nautit ton virvokkeen, niin jos sä pidät siitä, niin tuossa on pieni stipendi, jolla sä voit hakea toisen saman. Ja tämä on aika reilua, että on näytin eräin. Joo, ja sitten vapun jälkeen varmaan on aika lähteä landelle. Me tiedetään, että sä siellä uutterasti rakentelet ja järjestelet, niin voit mennä tämän kanssa K-raudan kautta. Kiitos. Ja tietokunnan ihmiset varmaan kanssa. Niin, tiedekunnan puolesta meillä on näitä samoja jaloja aineita. Onko teillekin semmoinen koe-erä? Joo, ja sen jälkeen me voidaan tervetuloa nauttimaan nämä asiakkaat virvokkeet tuohon aulan puolelle.